Näillä videoilla kerrottavat asiat koskevat normaalisti edennyttä, täysiaikaista raskautta. Jos raskauden kulussa on jotain poikkeavaa tai synnytys käynnistyy ennen 37 raskausviikon täyttymistä, ole yhteydessä synnytysvastaanottoon saadaksesi yksilölliset toimintaohjeet. Sairaala Novaan saavutaan Nova 2 ovesta, joka on Hoitajantien puolella, eli yleispäivystystä vastakkaisella puolella sairaalaa. Auton voi pysäköidä 15 minuutin ajaksi ovelle, jonka jälkeen se tulee siirtää pois. Suosittelemme käyttämään pysäköintitaloa, joka on edullisin pitkäaikaisen pysäköinnin paikka. Kulkureittiin voi käydä tutustumassa jo hyvissä ajoin Sairaala Novan nettisivuilta. Kun ovet ovat lukittuina yöaikaan, löytyy oikealta puolelta synnytyssalin ovikello, johon kätilö vastaa ja päästää sisään. Ovesta saavutaan sairaalan toiseen kerrokseen ja vasemmalta puolelta löytyy hissit, joilla pääsee 3. kerrokseen. Synnytysvastaanoton ovet näkyy heti hissistä poistuessa. Niiden ollessa lukossa tulee soittaa taas kelloa, joka on ovien oikealla puolella. Sairaalaan tarvitset mukaan vain muutamia asioita: neuvolakortin, omat reseptilääkkeesi sekä hygieniatarvikkeet. Jos sinulla on raskausajan diabetes, ota omat verensokerin seurantaan tarvittavat välineet mukaan. Korut kannattaa jättää kotiin. Synnytyssaliin ei kannata tuoda mukanaan esimerkiksi vauvan turvakaukaloa eikä suuria määriä tavaroita. Nämä ehtii hakea autosta tai kotoa ennen kotiutumista. Synnyttäjä saa potilasvaatteet sekä syömiset ja juomiset sairaalasta, mutta toki omiakin eväitä saa tuoda mukanaan. Tukihenkilön tulee huolehtia omista ruokailuistaan. Sairaalassa on ruokala, kanttiini ja kioski, joista voi ostaa evästä. Kun synnytys on käynnissä, niin voi kotona kuitenkin vielä olla niin pitkään kuin olonsa tuntee turvalliseksi ja hyväksi. Vauva kertoo omilla liikkeillään, että hän voi hyvin, ja on ihan normaalia, että kypsyvä kohdunsuu päästää vähän sellaista verensekaista limaa, joka saattaa vaatia siteenkin käyttöä. Tässä kohtaa on hyvä kuunnella sitä omaa kehoa ja tehdä siellä kotona sellaisia asioita, jotka tuntuu hyvälle. Liike on usein hyväksi, se edistää synnytyksen etenemistä, se edistää supistelua ja vauvan laskeutumista alaspäin kohdussa, ja usein se liike myös helpottaa oloa. Voi olla, että supistukset ajaakin liikkeelle niin, että paikallaan on vähän hankala jo olla. Synnytyksen käynnistyessä kunnolla voi olla sellainen olo, että supistuksia tulee ihan jatkuvastikin. Ja niitä voi välillä kellottaa, että osaa sitten sairaalaan soittaessa kertoa suurin piirtein, kuinka tiheästi niitä tulee, mutta koittaa keskittyä siihen, että millä tavalla olisi mahdollisimman hyvä olla kotona. Supistukset tulee aaltomaisesti niin, että kipu tulee ja kohoaa ja sitten se menee pois. On tärkeää, että siinä supistuksen välissä on sellainen hetki, että kohtuu oikeasti pehmenee. Sairaalaan tulo ja ympäristön muutos aiheuttaa usein kehossa hormonaalisia muutoksia, jotka voivat hetkellisesti lamata supistelua. Uusi tuntematon ympäristö saa helposti synnyttäjän irtaantumaan kuplastaan ja valpastumaan. Supistusten taukoaminen on normaalia, eikä siitä tarvitse olla huolissaan. Synnytysvastaanoton kätilö auttaa arvioimaan synnytyksen vaihetta. Aina se ei kuitenkaan ole yksiselitteisen selvää. Vauvan sydänääniä kuunnellaan KTG-laitteella, kohdunsuun tilanne tutkitaan ja otetaan muun muassa streptokokkinäyte tai muita laboratorionäytteitä. Kätilö ja synnyttäjä yhdessä arvioivat, onko aika siirtyä synnytyssaliin, osastolle vai mahdollisesti vielä palata kotiin. Tarvittaessa lääkäri arvioi myös tilanteen.